Kuinka nopeasti voin vihdoin puhua suomea sujuvasti? Suomen opettajana olen nähnyt, että monet epäonnistuvat eivät siksi, että olisivat huonoja, vaan koska he opiskelevat väärin. Mutta olen myös nähnyt, mitkä menetelmät suomen opiskelussa todella auttavat. Tässä tekstissä mä näytän sinulle parhaat strategiat, joilla opit suomea nopeasti ja varmasti. Saat tietää, mitä sinun kannattaa välttää ja mihin keskittyä. Näin säästät aikaa, teet vähemmän virheitä ja etenet askel askeleelta kohti tavoitetta. Laita heti tekstitykset päälle, ymmärrät vielä enemmän ja opit heti. Videon lopussa annan sinulle vielä oman lempivinkkini. Se auttoi minua itseäni eniten suomea oppiessa. Pysy siis loppuun asti, paina tykkäys ja jätä minulle kommentti. Aloitetaan heti! Vinkki 1. Vältä tämä virhe. Monet tekevät virheen ja opiskelevat alussa aivan liikaa kielioppia. He yrittävät opetella kaikki säännöt ulkoa ennen kuin alkavat puhua. Juuri se hidastaa sinua. Suomi on kieli, jonka opit käytännöllä, et pelkällä teorialla. Totta kai kielioppi on tärkeää, mutta alussa sinun kannattaa keskittyä yksinkertaisiin lauseisiin ja selkeisiin rakenteisiin. Näin ymmärrät nopeasti, miten kieli toimii ilman turhaa kuormaa. Toinen virhe on opetella vain irrallisia sanoja. Monet kirjoittavat pitkiä sanalistoja ja yrittävät opetella ne ulkoa. Pelkillä sanoilla et pärjää, jos et tiedä, miten ne tulevat lauseeseen. Opettele mieluummin lyhyitä hyödyllisiä lauseita, kuten minulla on nälkä tai missä on rautatieasema. Näin ymmärrät sekä merkityksen että oikean sanajärjestyksen. Siten opit sanat heti yhteydessä. Vielä yksi yleinen virhe. Monet odottavat liian kauan ennen kuin alkavat puhua. He luulevat, että pitää olla täydellinen ennen kuin saa puhua. Se on väärin. Opit paljon nopeammin, kun alat puhua suomea varhain, myös virheillä. Virheet eivät ole ongelma, ne kuuluvat oppimisprosessiin. Jos odotat liian pitkään, motivaatio usein katoaa. Siksi aloita mahdollisimman aikaisin pienet keskustelut. Puhu ääneen itsesi kanssa, käytä tandem-sovelluksia tai harjoittele kielikumppanin kanssa. Tärkeää on, että olet aktiivinen. Oppiminen tarkoittaa tekemistä, ei vain lukemista tai kuuntelemista. Kun vältät nämä 3 asiaa, etenet paljon nopeammin ja opit suomea hauskemmin. Vinkki 2. Mitä tehdä sen sijaan? Jos todella haluat oppia suomea, tarvitset oikeat strategiat. Monet tekevät virheen ja yrittävät oppia kaiken kerralla. Se johtaa nopeasti turhautumiseen. Parempi on, opiskele pienissä päivittäisissä jaksoissa. Varaa joka päivä 20-30 minuuttia. Nämä lyhyet, säännölliset hetket antavat enemmän kuin 3 tunnin maraton kerran viikossa. Aivot oppivat parhaiten, kun kieli on usein läsnä. Ei ole tärkeää tietää kaikkea kerralla, vaan tulla askel askeleelta paremmaksi. Toinen tärkeä kohta on, kuuntele suomea arjessa. Mitä enemmän kuulet kieltä, sitä luonnollisemmaksi se tulee. Tätä kutsutaan immersioksi. Voit esimerkiksi kuunnella suomenkielisiä podcasteja, laittaa suomen musiikkia tai katsoa sarjoja tekstityksillä. Vaikka et vielä ymmärrä kaikkea, aivosi tottuvat ääneen, rytmiin ja lauserakenteeseen. Huomaat ajan kanssa,
että nappaat yhä enemmän. Se tapahtuu automaattisesti ilman lisätyötä. Yksittäisten sanojen pänttäämisen sijasta sinun kannattaa oppia kokonaisia lauseita. Miksi? Koska silloin tiedät heti, miten sanaa käytetään oikein. Jos opiskelet vain mennä, et vielä tiedä, miten puhut sillä. Mutta kun opit lauseen menen töihin, ymmärrät merkityksen, rakenteen ja kieliopin kerralla. Näin opit luonnollisemmin ja nopeammin. Yksi tärkeimmistä strategioista: aloita puhuminen aikaisin, vaikka teet vielä virheitä. Vaikka et ole varma, sinun täytyy puhua oppiaksesi puhumaan. Älä odota, että tunnet olosi valmiiksi. Se hetki ei usein tule itsestään. Puhu itsesi kanssa, lue ääneen tai etsi kielikumppani. Näet, mitä useammin puhut, sitä varmemmaksi tulet. Virheet ovat täysin ok. Ne kuuluvat oppimiseen. Ratkaisevaa on, että olet aktiivinen. Kieltä ei opi vain lukemalla, vaan käyttämällä. Kun teet päivittäin pieniä askelia, kuuntelet kieltä, opit lauseita ja uskallat puhua, huomaat suomesi paranevan viikko viikolta. Juuri näin opit oikein, helposti, tehokkaasti ja ilolla. Vinkki 3. Aseta tavoite. Ennen kuin aloitat suomen opiskelun kunnolla, tarvitset selkeän tavoitteen. Kysy itseltäsi, miksi haluat oppia suomea? Mitä haluat saavuttaa? Kun tiedät sen, oppiminen on paljon helpompaa. Tavoite pitää sinut motivoituneena, varsinkin niinä päivinä, kun kaikki ei suju. Olen nähnyt monilla opiskelijoilla. Todellinen tavoite tuo nopeampia tuloksia. Ei tarvitse suunnitella täydellisesti. Riittää, että tiedostat, mikä on sinulle tärkeää. Haluatko asua tai työskennellä Suomessa? Haluatko aloittaa opinnot tai käydä kaupassa ilman stressiä, ymmärtää lääkäriä tai tutustua uusiin ihmisiin? Ehkä haluat puhua kumppanisi perheen kanssa tai matkalla pärjätä ilman apua. Tavoitteesi voi olla iso tai hyvin yksinkertainen. Tärkeätä on, että se on. Ilman tavoitetta puuttuu suunta. Silloin opiskelet vähän sieltä täältä, mutta et etene. Tavoite antaa selkeän polun. Tiedät, mihin keskittyä. Jos sinulla on pian työhaastattelu, tarvitset eri sanastoa kuin lomalle. Tai jos haluat jutella arjessa, et tarvitse vaikeaa kielioppia, vaan käytännön lauseita. Siis, mieti nyt oma tavoitteesi. Kirjoita se ylös, lue se yhä uudestaan. Tavoitteesi on moottorisi ja auttaa sinua pysymään mukana. Lopulta ei ole kyse vain suomen oppimisesta, vaan siitä, että saavutat itsellesi tärkeät asiat. Vinkki 4. Ole realistinen. Moni kysyy, kuinka nopea on nopea suomen opiskelussa? Rehellinen vastaus on, se riippuu siitä, kuinka säännöllisesti opiskelet, paljonko aikaa käytät ja mitä menetelmiä käytät. Jos harjoittelet päivittäin, voit muutamassa viikossa käydä ensimmäisiä yksinkertaisia keskusteluja. Kuukauden päästä ymmärrät ja sanot yksinkertaisia lauseita. 3 kuukauden kuluttua pystyt ehkä selviytymään arjessa melko hyvin, mutta ihmeitä yön yli ei tapahdu. Useimmat yliarvioivat, mitä ehtivät lyhyessä ajassa, ja aliarvioivat, mitä kärsivällisyys ja päivittäinen harjoittelu tuovat. Sinun ei tarvitse opiskella tuntikausia joka päivä.
Riittää usein, että harjoittelet keskittyneesti 20-30 minuuttia päivässä. Nopeutta tärkeämpää on säännöllisyys. Kun opiskelet säännöllisesti, etenet askel askeleelta. Aivot tarvitsevat toistoa tottuakseen uusiin sanoihin ja rakenteisiin. Pidemmät tauot tekevät paluusta vaikeampaa. Siksi on parempi oppia joka päivä vähän kuin kerran viikossa paljon. Näin kieli pysyy tuoreena mielessä ja rakennat tietosi hitaasti, mutta varmasti. Suomen oppiminen ei ole sprintti, vaan enemmän maraton. Mutta selkeällä suunnitelmalla ja realistisilla tavoitteilla pääset hyvin pitkälle. Muista, jokainen edistys on tärkeä, vaikka olisi pieni. Pysy mukana, älä vertaa itseäsi muihin ja luota omaan polkuusi. Jos jatkat, huomaat Suomesi paranevan päivä päivältä. Vinkki 5. Konkreettisia vinkkejä ja menetelmiä. Jos haluat oppia suomea nopeasti ja tehokkaasti, tarvitset yksinkertaisia käytännöllisiä keinoja arkeen. Yksi parhaista tavoista on asettaa puhelin ja tietokone suomeksi. Se kuulostaa pieneltä askeleelta, mutta vaikutus on suuri. Näet joka päivä paljon sanoja ja lauseita ihan ohimennen. Opit huomaamatta hyödyllisiä sanoja kuten asetukset, viestit tai Wi-Fi. Tämä jatkuva toisto auttaa sinua sisäistämään kielen nopeammin. Toinen hyvä keino on, ympäröi itsesi suomen kielellä niin usein kuin voit. Kuuntele suomalaista musiikkia, katso sarjoja tai elokuvia suomeksi ja etsi podcasteja, jotka kiinnostavat sinua. Ei haittaa, vaikka et vielä ymmärrä kaikkea. Tärkeää on, että totut kieleen. Halutessasi voit laittaa tekstitykset päälle. Näin opit kuuntelemaan ja lukemaan samaan aikaan. Tehokkainta on valita sisältöä, josta pidät, silloin jaksat pidempään. Kun puhut suomea paitsi yksin myös muiden kanssa, opit vielä nopeammin. Siksi etsi harjoittelukumppani. Se voi olla perheenjäsen, ystävä, tandempari tai verkko-opettaja. On myös isoja kieliyhteisöjä, esimerkiksi Discordissa, joissa löydät muita Suomen opiskelijoita. Vaihto todellisten ihmisten kanssa auttaa käyttämään kieltä aktiivisesti. Myös kielisovellukset tai verkkokurssit voivat olla hyödyllisiä. Ne antavat rakennetta ja auttavat sinua opiskelemaan säännöllisesti. Monet ohjelmat ovat joustavia ja sopivat hyvin arkeesi. Varmista kuitenkin, ettet opiskele vain sanoja, vaan käytät oikeita lauseita. Keskity etenkin yleisiin sanoihin ja lauserakenteisiin. Sinun ei tarvitse tuntea tuhansia sanoja. 1000 yleisintä sanaa riittää ymmärtämään 80% arjen keskusteluista. Kun hallitset ne, pääset pitkälle. Siis tee ympäristösi suomenkieliseksi, kuuntele kieltä, puhu säännöllisesti. Käytä sopivia apuvälineitä ja keskity tärkeisiin sanoihin. Näillä yksinkertaisilla keinoilla pääset tavoitteeseen nopeammin kuin uskot. Vinkki 6. Oma henkilökohtainen vinkkini sinulle. Lopuksi tulee suosikkivinkkini. Se auttoi minua ja monia oppilaitani eniten. Ala tuntea kieli. Suomi ei ole pelkkää kielioppia ja sääntöjä. Se on elävä kieli, täynnä tunnetta, ääntä ja rytmiä. Jos haluat todella oppia nopeasti, sinun täytyy elää kielen kanssa. Naurahda hauskoille lauseille, leiki sanoilla, puhu ääneen, ole utelias.
Kun sinulla on hauskaa, opit paljon helpommin. Aivot muistavat paremmin, kun mukana on tunne. Se tarkoittaa, kun opiskelet ilolla, opit enemmän. Kuuntele siis hassuja dialogeja, toista lauseita painotuksella, näyttele arkitilanteita. Älä ole vain hiljainen oppija, vaan aktiivinen peluri. Mitä enemmän tunnet kielen, sitä luonnollisemmaksi se tulee. Ja juuri se on avain. Oppimisen ei tarvitse tuntua raskaalta. Se saa olla hauskaa, äänekästä, elävää ja joskus vähän hullua. Silloin kehitys on nopeinta. Sinä pystyt siihen oikeasti. Jokainen voi oppia suomea, myös sinä. Ei ole väliä kuinka vanha olet tai mistä aloitat. Tärkeää on vain, että pysyt mukana. On päiviä, jolloin kaikki sujuu helposti ja toisia, jolloin on vaikeaa. Se on täysin normaalia. Älä luovuta, vaikka etenisit joskus hitaammin. Jokainen pieni askel vie sinua eteenpäin. Jatka, vaikka teet virheitä. Virheet eivät ole heikkoutta, vaan osa oppimista. Ne osoittavat, että yrität, ja juuri se vie menestykseen. Sinun ei tarvitse olla täydellinen. Riittää, että sinut ymmärretään. Kun opiskelet säännöllisesti, ympäröit itsesi kielellä etkä luovuta, tulet joka päivä hieman paremmaksi. Ja yhtäkkiä huomaat. Ymmärrät enemmän, pystyt ilmaisemaan itseäsi, alat vain puhua. Juuri se on tavoite. Jos tarvitset tukea, autan mielelläni. Mutta ihan sama, minkä polun valitset, tärkein askel on jatka. Päivittäin, hauskuudella, kärsivällisyydellä. Olet oikealla tiellä, pysy mukana.